Haluatteko päivittää kiinteistönne pysäköinnin nykyaikaan? ProPark tekee pysäköinnistä sujuvaa, vaivatonta ja visuaalisesti viimeisteltyä. Ratkaisumme maksimoivat alueen tuottopotentiaalin ja vähentävät hallinnointia. Tarjoamme muun muassa maksullisen pysäköinnin operointia, sähköisiä pysäköintilupia, asiantuntevaa valvontaa sekä tabletpohjaisia aularatkaisuja. Tilaaja Plus-palvelussa hallinnoitte yhteistyötämme keskitetysti ja yhdestä paikasta. Yksi suosituimmista ratkaisuistamme on aulaan asennettava vierailijatablet, joka ohjaa pysäköijät rekisteröimään pysäköintinsä itse. Tämä on erinomainen ratkaisu, kun tavoitteena on pitää väärinpysäköinti loitolla ja tehdä pysäköinnistä huoleton kokemus. Meidät saa kiinni silloin, kun tarvitaan. Meillä päätöksentekijä on aina yhden puhelun tai viestin päässä ja asianne käsitellään viipymättä. Lisäksi valvontahenkilökuntamme on tarkkaan koulutettuja, ystävällisiä pysäköintialan asiantuntijoita. Ota yhteyttä ja aloitetaan yhteistyö jo tänään.